siihen. Kyllä mun muutama päivä meni siihen karpuun tässä, kun mä sain ne sieltä siihen. Mutta mä oon ihan tyytyväinen siitä. Ja noin, sitten mulla on täällä tämmönen remix.
kannussa. Ihan on valkoiset. Sitten mä voisin ottaa tommosen. Älä tarkenna sinne alas, kun tarkenna tuo minun. Thank you.
tämmösiä hedelmältä maistuu. Tuossa lukee hedelmä ja salmiakki korkka. Et on hirveesti salmiakilta maistu. Mä en hirveesti voinut koskea näin. Mä naputan näin vaan. Sieltä.